Moikka! Mä oon Riikka ja tää on mun kanava Palasia arjestamme. Tämä on jakso 134 ja tää on kuvattu tiistaina 20. päivä elokuuta. Mukava kun oot löytänyt tänne. Tervetuloa oikein paljon. Viime viikolla julkaisin jakson, jossa näytin sitä lankapiikaa käytössä. Ja tässä jaksossa kerronkin siitä vähän enemmän. Lisäksi kerron sitten niitä heinäkuun lankatilastoja ja parista muustakin mun neuletyöstä, joita mä oon nyt tehnyt tässä sillä aikaa, kun en oo kuvannut. Mulla heinäkuussa oli se isompi salainen projekti menossa ja sen takia en silloin hirveänä kuvannut. Ja nyt mulla on yksi toinen projekti sitten menossa, josta en voi kertoa, niin on vähän sitten niukkaa tämä muu materiaali, mutta jotakin muutakin on onneksi saanut tehtyä. Alussa haluan vielä mainita parista asiasta. Eli nyt tulevana lauantaina on Vaasassa Neulovaasa ja mä oon menossa sinne ekaa kertaa. Mä oon ihan yksi siellä, joten jos näet mua, niin tuuhan moikkaamaan ja neuloon mun kanssa. Mä voin tähän videon alle linkata Instasta sen Neulovaasa-tapahtuman, niin pääset tutustumaan sitten siihen tarkemmin. 24. päivä lauantaina siellä tosiaan voi nähdä mua. Ja sitten siitä syysvaihosta, eli mä oon järkkäämässä sitä syysvaihtoa ja mä oon nyt lähettänyt ne tiedot, että kelle kukainenkin kohua sen paketin. Joillakin oli mennyt ne tiedot, tai se mun lähettämä viesti, roskaposteihin, mutta kaikille olisi pitänyt tulla se viesti. Jos siinä on jotakin epäselvää, niin otahan pikaisesti yhteyttä, niin katsotaan, mitä me tehdään asialle. Mun päällä on tää mun Soulful neuletakki. Mä linkkaan tästä projektin tähän alle, niin pääsette katsomaan tarkemmin langamenekkejä ja muuta semmoista. Eka voitais katsoa tätä uusinta taitolehtiä, joka tuli tässä parisen viikkoa sitten. Täällä oli taas kivoja näitä artikkeleita. Oli tämmöstä langanvärjestä. Sitten oli näitä ihania tuohitöitä ja paljon muutakin. Ja tässä oli niinku tavallista enemmän näitä käsityöohjeita. Ja mä täältä ihastuinkin muutamaan. Tämmönen Saarni neuletakki. Tää oli aivan ihana. Vinkiksi, että tässä kaljossa oli virhe, niin siitä on sitten tuolla taitolehen nettisivuilla oikastu vähän sitä. Sitten oli tämmöistä Pipo-kauluriohjetta. Mutta sitten se, johon mä eniten kiinnitin huomiota, oli täällä tämmöinen hiusdonitsi. Ja kun mulla kerran on tuo lankapiika, niin mä ajattelin, että mäpä sitä testaan tuohon ja alan tekken. Eli viime jaksossa näytin, että miten mä tällä tein. Mulla oli siinä videossa tää lankapiika niinku silleen käytössä, että ne langat meni näistä keskimmäisistä reijistä. Ja mä sen jälkeen vielä harjoittelin sitä tietenkin, kun se oli vasta alussa se harjoittelu sen jälkeen, niin jos niinku yksi jää väliin, sitten lankojen väliin tyhjä tämmönen reikä, niin se on silleen parempi. Tai jopa, että ne on näissä reunimaisissa. Mutta halusin kuitenkin näyttää teille käytännössä, että miten tämä toimii. Ja niin kuin, että mä harjoittelen sitä, että minkälaista se on. Mutta mä oon tykännyt tästä tosi paljon ja suosittelen kyllä tutustuun tuohon. Mä voin linkata tähän alle jonkun kaupan, josta noita saa sitten ostaa. Mutta mä sitten alkoin tuolla testaamaan tuommoista donitsia. Ja ensimmäisenkin tämmösen. Tää on 2,5 millin puikolla tehty ja jämälangoista. Nämä värit ei mene ihan samalla kuin siinä ohjeessa, mutta tässä on yhteensä 15 grammaa näitä lankaa. Näitä kahta väriä meni 2 grammaa ja näitä punaista meni 4 grammaa ja tätä peikää meni 6 grammaa. Ja tähän on muuten tyytyväinen, mutta tämä liitoskohta on vähän tämmöinen epätasainen, joten ajattelin sitten tehdä toisinkin tämmösen. Ja nämä on siis ihan tommosia ohuvia sukkalankoja ja niiden jämiä. Ja tästä tuli sitten tällainen. Tähänkin meni 15 grammaa lankaa ja tätä peikää meni 9 grammaa.
Ja tätä vaaliaruskia 4 ja näitä vihreitä meni 2 grammaa. Ja tässä on nätimpi tämä liitoskohta. Mä tekin sen vähän erillällä, etten tehnyt ihan ohojen mukaan. Näissä oli kyllä mun mielestä tosi hyvä harjoitella tätä lankapiian käyttöä. Ja muutenkin oli kiva tehdä tämmöiset neulotut tonitsit. Mä oon tehnyt semmoisen virkatun silloin viime vuonna joulukalenterissa. Se video löytyy tältä mun kanavalta. Mutta en oo tosiaan neulottua ennemmin tehnyt, niin nyt tuli tehtyä sekin. Ja tätä voi käännellä tässä niin kuin oman mielen mukaan, että minkä värin se haluaa tuohon päälle. Ja minkä värisen tuonne alle, että ei ole pakko niin kuin samalla päin olla koko ajan tämä kuvio tässä. Jämälankoja 15 grammaa. Ja tätä jota on eniten, niin sitä tosiaan riitti se 9 grammaa ja muita semmoinen 2-4 grammaa suunnilleen. Että ihan pienistä jämistä ja ministä saa kyllä tämmöiset aikaa. Sitten mä ajattelin, että mun on pakko aloittaa kuitenkin jotakin muutakin, entä se salainen projekti, niin mä sitten aloitin tekemään jollekin noista meidän lapsista villapaitaa. Eli Kässäpuodilla on se villapaitahaaste, niin sen innoittavana alkoin tekemään tämmöisestä norjalaisesta villalangasta. Tää on siis 100% villaa. Ja 50 grammassa on tuo 175 metriä. Ja tää on tämmönen kuin Rauma Kaarn. Ja mä oon näistä tehnyt ne lapaset. Eli tätähän on nämä sininen ja punainen. Ja sitten tämä valkoinen, jonka mä neuloin jo tässä loppu tuon koko kerän. Ja tää on se Flax Light. Englanninkielinen ilmainen ohje löytyy Ravelrystä. Linkkaan senkin tähän alle. Ja siitä vähän mukailmana. Siinä tulee tähän olokapäälle ne aina oikein palakit, mutta tämä on ihan siljana vaan tehty. Ja sitten tänne taakse tekin vähän lyhennettyjä kerroksia, että tuo takakappale on sitten jonkun verran pitempi. Tästä olisi tarkoitus tulla semmoinen 3-4-vuotiaan koko. Ja mä sitten laitoinkin Instaan kuvaa, että kumpi näistä väreistä tuli seuraavaksi. Ja kyllä mä tämän punaisen laitan tähän, niin ei tule ihan semmoista Venäjän lippu-efektiä tästä. Eli tätä on hitaata tässä työstänyt aina silloin tälle. Mulla on tässä resorissa ollut 3 mm puikot ja sitten tässä muuten on nyt 3,5 mm puikot. Sitten mulla on kesken nämä sukat, jotka oli viime jaksossakin. Eli tästä Phil Colonna Arvetta. Ja nämä on semmoset kuin Adike sukat ja nämä löytyy maksullisena Ravelrystä. Ja nämä on nyt sen verran eristynyt, että näissä on nämä kantapäät tehty. Ja nyt on menossa, tai on just aloittanut nämä kiilakavennukset. Näissä on siis tässä tämmönen todella kaunis pitsi tässä päällä. Ja täällä on sitten joustinneulista tällä takana. Ja tää pitsi jatkuu tässä jalkapöydän päälläkin. Muuten on tehnyt ihan ohojen mukaan. Mutta tykkään täällä kantalapun reunassa neuloa ne 2 aina oikean silmin mukaan, niin mä saan siitä siistimmän sitten tuosta poimimisesta. Tänäkin on nyt muutaman päivän ollut täällä. Ja ootellut, että mä pääsen taas niitä neuloon. Sitten mä voisin vähän sanoa heinäkuusta. Mä silloin neuloin aika paljon niitä miehen villahousia, mutta ne ei vielä silloin valmistunut. Ja sitten tosiaan se yksi salainen projekti vei niin paljon aikaa, että mulla ei ole valmiina kuin 1 pyyhe ja 1 keskossukat ja 1 aikuisten sukat. Näihin on lankaa mennyt reilu 170 grammaa, joka on 575 metriä. Eli aika vähäistä on ollut heinäkuussa valmiiden töiden osalta, mutta elokuu näyttää sitä paremmalta. Mulla on vielä tää viikko lomma ja ensi viikolla sitten alkaa koulu, joten tällä viikollakin ehtii vielä mukavasti neuloa. Tässä olisi tämän jakso asiat. Mukava kun sä olit täällä ja toivottavasti nähdään siellä neulomassa. Ja jos ei nähdä siellä, niin
nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Kiitos kun katsoit. Moikka!